Minun ajatukseni ovat rauhan, eivätkä tuhon ajatuksia. Minä annan teille tulevaisuuden ja toivon. Me kiitämme sinua, Jumala, me kiitämme sinua ja huudamme avuksi nimeäsi. Me kerromme sinun ihmeellisistä teoistasi. Minä, Herra, asetan määräajan ja tuomitsen oikeudenmukaisesti. Maa järkkyy, sen kansat järkkyvät, mutta minun pylvääni pitävät maan paikoillaan. Mahtailijoille minä sanon, älkää mahtailko, ja jumalattomille, älkää ylvästelkö. Älkää korottako itseänne, älkää puhuko röyhkeästi ja uhmaille. Ei idästä, ei lännestä, ei autiomaastakaan tule ketään, joka heidät korottaisi. Kun Jumala käy tuomitsemaan, hän korottaa ja hän alentaa. Minä ylistän iäti Herraa, laulan kiitosta Jaakobin Jumalalle. Hän murtaa jumalattomien mahdin, mutta vanhurskas kohoaa kunniaan. Kunnia Isälle ja Pojalle ja Pyhälle Hengelle, niin kuin oli alussa, nyt on ja aina. Iankaikkisesta iankaikkiseen.